Okei. Tervetuloa kaikille. Asiakaspalvelun kohentaminen tekoälyratkaisuille sote-alalla webinaariin. Olen Kalmo Sharkoit, webinaarin moderaattori. Pahoillani, jos mun suomen kielellistä on tydyttävä vai huono opetet sujuvat kielen moderaation sairaustada. Yksi juttu ennen webinaari. Kysymysaika tulee viimeisten 10 minuutilla. Jos haluaisit kysyä jotain, paina käsi ylös, nappi ja odottaa. Jos on sun vuoro, mä ilmoitan kaikille ja laitan mikin päälle, luvut sulle. Ja jälkeen sitten kysyisin sun kysymys suorasti Mikalle ja Tille. Ja nyt alkaa webinaari. Tervetuloa Miikka Haavisto ja Antti Luoto. Miikka, haluatko sanoa pari sanoa itsestäsi? Joo, kiitos ja tervetuloa kaikille munkin puolesta ja kiitos Kolm, että vedit tämän intron suomeksi. Tämä oli ensimmäinen kerta, kun kuulin sun puhuvan suomea, oli aika vakuuttavaa. Eli moi vaan kaikille, mahtavaa, että teitä on näin paljon mukana tänä torstaina. Antin kanssa tänään tosiaan puhutaan soten tekoälyn käyttämisestä sote-alalla ja mitä hyötyjä siellä on. Mä oon Miikka Haavisto, mä vedän Leaddeskillä meidän chatbot- ja tekoälyliiketoimintaa. Mulla on taustaa suomalaisesta SaaS-firmasta, joka on tekoälyasioiden kanssa toiminut vuodesta 2016 ja nyt sitten Leaddeskillä nykyään samoissa hommissa. Mulla on täällä mun hyvä kollega Antti Luoto. Antti, sanoisitko muutaman sanan itsestäsi myös? Joo, morjesta vaan kaikille. Eli tosiaan Antti Luoto ja Leaddeskille on tullut tuossa reilu 3 vuotta sitten yrityskaupan mukana, kun Leaddesk osti Capricode Systemsin ja silloin aikoinaan Systemsin kanssa ollaan vuodesta 2007 lähtien kehitetty terveydenhuoltoon takaisinsoittojärjestelmää ja on ollut siinä alusta asti mukana ja sitä kautta seurannut sitten tätä terveydenhuollon asiakaspalvelua ja sen kehittymistä. Ja todella mielenkiinnolla olen nyt itse seurannut tätä tekoälyn kehitystä ja miten sitä pystyttäisiin sitten tässä niin kuin terveydenhuollon sote-alan asiakaspalvelussa hyödyntää. Ja olen tässä webinaarissa nyt esittelemässä sitten lähinnä niitä käytännön sovellutuksia, mitä me ollaan jo tehty ja ehkä vähän kertomassa, miettimässä, että mihin päin sitä voitaisiin vielä viedä siitä eteenpäin. Ja nyt päästään Miikan ääneen sitten vetämään tämän alkuosan tästä showsta. No niin, kiitos paljon. Eli tässä on meidän tämän päivän aiheet. Siellä kuuluukin, että aika paljon osallistujia on vielä tulossa linjoille. Hyvä niin. Tosiaan tämä nauhoitetaan ja sitten jos ette ihan kaikkea heti alussa pääse kuulemaan, niin saatte kyllä sitten accessin nauhoitukseen. Mutta tässä on tosiaan meidän aiheita. Ihan lyhyesti käydään läpi Leaddeskistä, jos ei ole aikaisemmin tuttu. Sitten tehdään tämmöinen ylätason katselmointi siihen, että miten Suomessa organisaatiot ovat suunnitelleet panostavansa erinäköisiin digitaalisiin kanaviin ja tekoälyyn. Sitten mennään pikkasen lähemmäs tätä meidän kontekstia. Käydään ihan nopeasti läpi sote-alueen eri laajat tekoälyhyödyntämismahdollisuudet, jonka jälkeen sitten mennään syvemmälle tähän nimenomaan asiakaspalvelun auttamiseen tekoälyn avulla. Sitten tuossa melkein lopussa niin käydään Antin kanssa läpi muutama tuoteominaisuus ja esitellään ne. Ja sitten, kuten Kon tuossa alussa sanoi, niin lopussa sitten kysymyksiä käydään läpi ja toivotaan, että laitatte paljon kyssäreitä. Ja jos ei jostain syystä ehditä ihan kaikkiin vastaamaan tämän tilaisuuden aikana, niin niihin palataan sitten jälkikäteen. Eli rohkeasti vaan kysymyksiä sitten tuonne Teamsiin. Joo, varmaan helppo jos kirjoittaa niitä ainakin tässä vaiheessa tuonne chattiin ja käydään sitten lopussa läpi. Yes. Hyvä. Eli jos Leaddesk ei ole joillekin tuttu tai kaikille tuttu, niin me ollaan suomalainen SaaS-talo, eli pilvipalveluna tarjotaan asiakaspalvelun ja myynnin palveluita, monikanavaista asiakaspalveluratkaisua.
Me ollaan hyvin suomalainen, mutta vahvasti Euroopassa, eli meillä on 8 Euroopan maassa toimistot. Meillä on noin 200 työntekijää, josta noin puolet on Suomessa, mukaan lukien meidän koko tuotekehitystiimi. Asiakkaita meitä on noin parisen, meillä on noin 2000 Euroopassa ja sitten myöskin vähän Euroopan ulkopuolella. Halusin nostaa tähän vielä erikseen tämän meidän tietoturvallisuusfokuksen ja ytimen, eli tietoturvallisuus on aina ollut Leaddeskin DNA:ssa hyvin vahvasti, ja sen takia halusinkin nostaa tähän erityisesti vielä nämä kaksi meidän sertifiointia, eli ISO 27001 sekä SOC 2. Ja ehkä tämän päivän webinaarin teeman mukaisesti voisin vielä mainita, että meidän kaikki tekoälyratkaisut pyörii myöskin meidän omissa pilvipalveluissa Euroopassa, joten tietoturva on myöskin näiltä osin sitten hoidossa. Ehkä noista asiakkaista sen verran, kun tässä ei niitä erityisesti listata, niin meillä on Suomessa hyvin laajasti sekä julkisella että yksityisellä sektorilla asiakkaita, mukaan lukien hyvinvointialueita. Eli ollaan tosiaan, niin kuin Anttikin tuossa introssa mainitsi, niin ollaan erittäin paljon tekemisissä tällä sektorilla. Mut hyvä. Sitten otetaan hyvä rento asento tuoliin ja katsotaan vähän helikopterinäkymästä, että miltä yhden tutkimuksen mukaan näyttää yritysten ja organisaatioiden panostukset lähitulevaisuudessa tekoälyyn ja itsepalvelukanaviin. Eli mihin niitä panostuksia sitten ollaan laittamassa, ja kontekstiin sen verran, että tämä on Alma Median tutkimukseen pohjautuvaa dataa, ja nyt tähän esitykseen ollaan rajattu ne tulokset niin, että tässä on mukana ainoastaan organisaatioita, joissa on yli 250 jäsentä. Ensimmäisenä, kun kyselyksessä kysyttiin, että mihin johtoryhmä panostaa lähitulevaisuudessa, niin teknologiakehitys ja digitalisaatio on vahvasti johtoryhmien agendalla. Tämä ei ehkä ole mitenkään kauhean yllättävää, mutta vahvistaa sitä, että ylimmässä johdossa myöskin digitalisaatio on erittäin vahvasti prioriteettilistalla. Sitten seuraavana nostona on digitaalisten itsepalvelukanavien parantaminen. Tämä luku on jo todella huikea, 79%, ja varmasti selittyy parillakin asialla, eli toisaalta kysyntä kuluttajilla varsinkin, niin odotetaan vuorokauden ympäri olevaa palvelua ja helppoa pääsyä sinne tiedon ääreen just silloin, kun itselle tulee tämä asia mieleen, ja sitten tietysti toisaalta niin resurssipula, varsinkin asiakaspalvelun resurssointi iltaisin, viikonloppuisin, on usein aika haastavaa ja kallista, joten itsepalvelukanavat sitten tätä tarvetta myöskin taklaa osittain. Ja viimeisenä tähän tämän päivän aiheeseen parhaiten sopiva, eli 80% näistä vastanneista ilmoitti, että heidän organisaatio kasvattaa panostuksia tekoälyyn lähitulevaisuudessa. Ja näistä 100%, niin 24% ilmoitti panostavansa merkittävästi enemmän. Eli tästä puhutaan tosi paljon, mikä on todella hyvä asia, ja tämän parissa myös jo tehdään tai aiotaan tehdä paljon asioita. Eli rohkeasti organisaatiot on lähtenyt testaamaan eri ratkaisuja, ja me myös siihen rohkaistaan. No sitten mennään vähän lähemmäs sitten sote-sektoria, ja tässä seuraavalla slaidilla on ihan ylätasolla oikeastaan käyttötapauksia, että miten sitä tekoälyä voi muun muassa sote-alalla hyödyntää. Ja mä oon ottanut tähän ihan tarkoituksella tosi laajan kattauksen näitä mahdollisia käyttötapauksia, mitkä ei osittain liity mitenkään siihen, miten nyt Leaddesk tässä tapauksessa voisi organisaatioita auttaa, vaan oikeastaan näyttääkseen sen, että se tekoälyn hyödyntäminen on tosi laajaa. Että siellä on asiakaspalvelusta, tiedonhausta, etähoivaa varmasti jossain vaiheessa, että kun esimerkiksi vanhusten määrä tässä kasvaa tässä meidän ikäjakauma väärinpäin olevassa pyramiidissa, niin jollain tavalla se kasvava
vanhusten määrä, sitä hoitoa pitää jollain tavalla tehostaa, ja yksi mahdollisuus on sitten tietysti etähoivan parantaminen, ja siihen sitten on vaikka minkälaisia tekoälymahdollisuuksia. Ja sitten toisaalta tilankäytön ja resurssoinnin optimointia ja niin edelleen. Nyt jos ajatellaan Lead Deskin näkövinkkelistä, niin me ollaan ehdottomasti täällä tämän listan palluroiden vasemmalla puolella, missä pystytään auttamaan organisaatioita, mutta halusin tuoda tämmöisen vähän laajemman katsauksen tähän kenttään. No sitten seuraavaksi mennään katsomaan vähän tarkemmin sitä, että miten me nähdään, että tekoäly tuo hyötyä läpi asiakasprosessien. Ja tämä voi olla sekä sote-alueella, mutta toisaalta missä tahansa asiakaspalvelussa myöskin. Ja tällä seuraavalla slaidilla näkyy tämmöinen matriisi, jossa vasemmalla puolella on eri käyttäjäryhmät, eli siellä on asiakaspalvelija, sitten työnohjaaja nimikkeellä on nyt tässä semmoinen henkilö, joka varmistaa, että asiakaspalvelussa on oikeat resurssit ja niin edelleen. Ja sitten on organisaatio, joka näitä palveluita tarjoaa. Sitten tuolla ylhäällä on eri kanavia tai työkaluja, eli itsepalvelukanava, sitten asiakaspalvelijan työkalut, joita nyt tässä nimenomaan nyt viitataan siihen, että miten asiakaspalvelijaa voidaan auttaa tekoälyn avulla, ja sitten ohjaustyökalut ja edelleen, miten tekoälyllä voidaan auttaa sitten näitä työnohjaajia. Ja miksei kaikkea muitakin. Jos aloitetaan tuosta asiakkaan tasosta, niin itsepalvelukanavat on tietysti monelle tuttuja, ja jatkossa, kun asiakkaat menee vaikka verkkosivuille ja avaa sieltä chatbotin, niin palvelu saa aina omalla kielellä. Eli näiden tekoälymallien kehityksen ansiosta pystytään tarjoamaan monikielisiä chatbotteja, että se on sama sille käyttäjälle, tuleeko hän, onko hän suomalaistaustainen, onko hän mahdollisesti arabitaustainen, ruotsalaistaustainen, niin hän pystyy sillä omalla kielellä kirjoittaa ja saa sitten vastauksia sillä omalla kielellä. Ja vastaavasti, jos keskustelu käydään sitten ihmisen kanssa, niin ensinnäkin saa nopeammin ja henkilökohtaisempaa palvelua, mutta edelleen sitä palvelua sillä omalla kielellä. Niin kuin myös sitten asiakaspalvelijakin pystyy vastaamaan sillä omalla kielellä. Ja sitten ohjausta työkalujen ansiosta, niin tälle kommunikaatiolle tulee parempi laatu ja lopputulemana sitten tietysti parempi asiakaskokemus. No sitten jos mietitään niin kuin asiakaspalvelijan puolelta näitä hyötyjä, eli no itsepalvelukanava tietysti hyödyttää asiakaspalvelijaa sillä, että se poistaa siitä nämä tavallaan erittäin toistuvat aiheet ja ehkä helpot kysymykset, mihin ei tarvitse välttämättä ihmistä ottaa ollenkaan mukaan. Ja tämähän on niin kuin tuttua kaikille, kenellä on vaikka chatbotteja käytössä, ja ne toimii kyllä erittäin tehokkaasti siihen tarkoitukseen. No mitäs sitten niissä tilanteissa, kun se keskustelu on kuitenkin jo siirtynyt sinne ihmiselle, tai tulee vaikka puhelua, tai asiakaspalvelija soittaa, tai hoitaja soittaa asiakkaalle, niin mitä siellä sitten tekoälyllä voidaan hyödyntää? No tässä on hyvin ylätasolla summattu tämän niin, että sen sijaan, että asiakaspalvelija joutuu etsimään tietoa eri järjestelmistä ja ehkä kyselemään kollegoilta, että miten sitä nyt menikään, niin tekoälyn avulla sinne tuodaan valmiiksi ehkä vastausehdotuksia tai haetaan tieto valmiiksi, ja asiakaspalvelijan tarvii vaan tavallaan hyväksyä se vastaus tai tehdä muokkauksia ja laittaa eteenpäin. Eli edelleen se nopeuttaa sitä työntekoa sitten. Ja sitten ohjaustyökalujen avulla, niin sieltä tekoäly voi antaa tälle asiakaspalvelijalle suoraan vinkkejä jopa sen kontaktihoidon aikana tai sitten jälkikäteen, mikä sitten taas parantaa sitä asiakaspalvelijan työkokemusta ja osaamista. Ja sitä kautta asiakaspalvelijalle tulee miellyttävät työolot ja erittäin tärkeänä nostona myös lisääntyvät onnistumiset näiden tuettujen ominaisuuksien avulla. No sitten tälle työnohjaajalle, niin itsepalvelukanavat tietysti auttaa siinä, että tämmöiset piikit, vaikka viikon sisällä maanantaisin tulee tosi paljon terveydenhuoltoon volyymia, niin itsepalvelukanavien ja vaikka chatbotien avulla pystytään sitten tasoittamaan vähän niitä piikkejä ja muitakin yllättäviä kasvuja, mikä sitten helpottaa siinä resurssoinnissa myöskin. Asiakaspalvelijan työkalujen osalta, niin
työnohjaaja tietysti auttaa se, että näiden tekoälypalvelujen avulla asiakaspalvelija pystyy ottamaan koppia siitä uudesta roolista nopeammin ja myöskin sillä, että koska asiakaspalvelijan tyytyväisyys on korkeampi, niin oletus on se, että he viihtyy työssään paremmin ja pysyy myös työssään sitten kauemmin, koska ovat tyytyväisiä. No sitten viimeisenä nämä ohjaustyökalut, eli sanotaan nyt vaikka raportointi tässä esimerkissä, niin tekoälypohjaisella raportoinnilla ja paremmilla tavallaan insightseilta sieltä puheluista sun muista, niin pystytään parantamaan laatua paremmin. Ja tosiaan tuossa on nyt toistona toi työntekijöiden valmennus. Ja työnohjaajan näkövinkkelistä sitten tietysti on hienoa, että laatu pysyy tasaisempana ja myöskin sitten tämä työntekijöiden pysyvyys on korkealla. Ja organisaatiopuolella sitten viimeisenä, no tietysti jos ajatellaan, minkä takia investoidaan johonkin uuteen työkaluun tai teknologiaan, niin sillä halutaan saavuttaa joitain asioita, niin itsepalvelukanavien avulla saavutetaan parempi palvelutaso, eli vuorokauden ympäri pystytään tarjoamaan enemmän palveluita kuin ilman näitä teknologioita, ja sitten pystytään paremmin ehkä mätsäämään se resurssointitarve siihen todellisuuden kanssa. Ja toisaalta ei ole missään toivon mukaan mitään vajaavaisuutta, mutta ei välttämättä ole myöskään yliresurssointia sitten missään. Korkeampi asiakastyytyväisyys ja työntekijäkokemus ja parempi laatu kiinnostaa kaikki organisaatiota. Ja jos tämä nyt summaisi sitten organisaation mielestä tai näkövinkkelistä yhteen lauseeseen, niin parempi palvelu ja alhaisemmat kustannukset, koska ei ole tosiaan sitä, tavallaan investoidaan oikeisiin paikkoihin. Ja jos me nyt sitten käännetään nämä tavallaan positiiviset asiat siihen, että miltä se näyttää palvelu kautta tuote kautta feature-tasolla, niin se näyttäisi sitten esimerkiksi seuraavanlaiselta. Eli asiakkaan puolelta, no siellä on tietysti jo mainitut monikieliset palvelut, eli oli se sitten chatissa tai jopa puhelimessa tulevaisuudessa, no chatbotin osalta, niin pystyy käymään omalla kielellään keskusteluja. Modernit tekoälychatbotit pystyy käymään keskustelua sujuvasti keskustelunomaisesti, ja sitten jatkossa myös voicebotit pystyy käymään ihan vastaavia keskusteluja. Ja jos me mennään vähän niin kuin pidemmälle vielä tässä visioinnissa, niin nyt ollaan vasta raaputtamassa pintaa noiden generatiivisten tekoälymallien osalta tässä chatbot-maailmassakin, ja on keskitytty ehkä enemmän siihen, että se keskustelun omaisuus on siellä, mutta sitä pystytään laajasti hyödyntämään myös yrityksen muissa järjestelmissä niin, että se hyöty on muutakin kuin siihen kysymykseen vastaaminen, vaan todella älykkäästi pystytään tekemään ihan toiminnallisuuksia sitten siellä palveluissa sisällä. Ja sitten terveydenhuollon osalta myöskin mielenkiintoinen, että ennakoivat yhteydenotot, eli kunhan tämmöiset diagnostiset, ehkä tietoturvakysymykset saadaan ratkaistua, niin pystytään, ja sitten kuluttaja antaa siihen luvan, niin pystytään lähettämään ennakoivasti tietoa tiettyjen datapisteiden avulla, että miten sitä hoitoa kannattaisi nyt sitten, tai mitä sen henkilön kannattaisi tehdä. Sitten sinne asiakaspalvelijan puolelle, jos mennään, niin tietysti aika on aina rahaa ja hoitohenkilökuntaa on usein aika vähän, ja toivotaan, että pystyttäisiin joitain asioita vähän automatisoimaan tai tehostamaan, niin tämmöiset AI:n hoitamat esikyselyt osana sitä asiakaspalveluprosessia niin poistaa siitä sen tavallaan toistuvan osuuden, ja on myös mahdollista sitten priorisoida niitä keskusteluja eri tavalla sen pohjalta, että mikä asia ihmisellä sitten esimerkiksi siinä on. Mä mainitsin jo noi tekoälyn tekemät vastausluonnokset, eli sanotaan nyt vaikka, että asiakas käy chat-keskustelua asiakaspalvelijan kanssa, niin esimerkkinä voi olla vaikka, että asiakas on saksalainen, asiakaspalvelija on ruotsalainen, asiakas näkee koko ajan keskustelun saksaksi, asiakaspalvelija suomeksi, muistaakseni sanoin suomalainen, ja sitten sen lisäksi tälle asiakaspalvelijalle ehdotetaan
koko ajan vastauksia, annetaan mahdollisesti vinkkejä, mitä sitä asiakasta kannattaisi sitten hoitaa. On mahdollista myös summeerata se koko asiakkaan historia siihen aluksi, kun uusi asiakaskontakti alkaa, eli tärkeimmät kohdat siitä asiakassuhteesta on heti siinä ylhäällä, jolloin sitten asiakaspalvelija tai kuka tahansa pystyy sitten käsittelemään näitä oikeita asioita. Ja sitten vaikka kohtaamisen jälkeen esimerkiksi puhelussa, niin pystytään litteroimaan se puhelu ja vetämään se yhteen, kuten tuutte tuossa, Antti tulee kertoa vähän tarkemmin hetken kuluttua, mikä sitten nopeuttaa tosi paljon sitä yhden asiakkaan kohtaamista. Ja esimerkiksi hoitotyössä, niin sitten tämän tiedon pystyy sitten helpommin laittaa vaikka potilastietojärjestelmään. Pelillistämisestä sen verran, että puhelun aikana pystytään esimerkiksi määriteltyjä sanoja nostamaan esiin ja seuraamaan sitä, että miten se asiakaspalvelija sitten niitä asioita käsittelee, jolloin sitten ensinnäkin ne asiat tulee ehkä helpommin käsiteltyä ja sitten tulee onnistumisen tunteita, kun nämä vaihtuukin vihreäksi nämä kyseiset sanat siinä. Ja sitten ihan viimeisenä vielä tuolta työnohjaajan puolelta muutama nosto. Eli jo mainittu tekoälyraportointi, josta Antti kertoo hieman enemmän kohta. Ja sitten sen lisäksi puheluiden litterointi ja analysointi. Eli tekoälyn ansiosta niin aika, jolloin puheluita tarvitsee kuunnella, jotta saa kiinni, että mitä siellä on puhuttu, niin on kohta ohi. Käytännössä se on ohi niiltä, jotka näitä palveluita jo hyödyntää. Eli tämä on aika merkittävä parannus sitten laadunvarmistuksen osalta ja näin päin pois. Siinä oli tämä slideshow-osuus tällä kertaa. Seuraavaksi hypätään tuoteesittelyihin. Ja me ollaan ajateltu tänään näyttää teille seuraavat esittelyt. Eli puheluiden litterointia ja yhteenvetoa, sitten avainsanojen tunnistusta puheesta, jo monta kertaa mainittua tekoälyraportointia ja sitten lopuksi niin vähän generatiivista chatbottia myös. Ja tässä vaiheessa mä heitän pallon Antti sulle. Kiitos ja mennään siihen seuraavaan kalvoon sitten saman tien. Eli tässä meillä muutama esimerkki tästä puheluiden litteroinnista ja yhteenvedosta, ja nämä on nyt meillä tällainen kalvoina eikä live-demona, koska semmoista demopuhelusta on aika hankalaa tehdä yhteenvetoa, niin nämä on ihan oikeita puheluita, joista on tehty yhteenvedot ja litteroinnit, ja nämähän sitten tekoälyn tekemät yhteenvedot on älyttömän käteviä, vaikka just siinä asiakas tai teillä potilaspuhelussa, niin se yhteenveto voi olla semmoinen, jonka sitten hoitaja tarkistaa ja voi siirtää suoraan sinne potilastietojärjestelmään. Ja nämä puhelut, kun litteroidaan ja tehdään näitä yhteenvetoja niistä, niin pystytään sitten myös hyödyntämään raportoinnissa. Eli jos halutaan vaikka raportti, että paljonko meillä on ollut semmoisia puheluita, joissa on mainittu flunssa, tai hakea suoraan lista semmoisista puheluista, joissa on mainittu flunssa, niin kaikki tämmöinen helpottuu merkittävästi näiden litterointien avulla. LeadDeskillä meillä on tällä hetkellä tämä summary, eli yhteenveto ja tiivistelmä niin on saatavissa suomeksi ja englanniksi, mutta sillä puhutulla kielellä tässäkään ei ole niin kuin hirveästi merkitystä, että nämä yhteenvedot tulee suomeksi ja englanniksi. Ja tämä on meillä asiakkailla koekäytössä ja lisäksi meidän omassa tuessa koko ajan käytössä. Eli saadaan puheluista kätevästi yhteenvedot tuonne meidän tiketöintijärjestelmään. Jes, hypätään siihen seuraavalle kalvolle. Ja tässä nyt on vain esimerkki siitä, että kuinka se litterointi ja se yhteenveto toimii sitten niin kuin kieleistettynä, tai sillä kielellä ei ole oikeastaan tässä merkitystä, että meillä on ylempi puhelu on puhuttu suomeksi ja siitä on muodostettu sitten suomenkielinen ja englanninkielinen yhteenveto, ja sitten alempi puhelu oli muistaakseni puhuttu ruotsiksi, mutta samalla lailla siitä sitten tehty
suomenkielinen ja englanninkielinen yhteenveto. Ja tässä tapauksessa esimerkiksi esihenkilön, joka näitä tarkastelee, ei tarvitse puhua sitä kieltä, jolla kielellä puhelu on käyty. Ja yhtenä semmoisena niin kuin vaikka lisäkehityskohteena tai tulevaisuuden kohteena tähän näkisin semmoisen, että vaikka potilas voi puhua sillä omalla kielellään, ainakin mulle vaikka mielestäni kohtalaisesti puhun englantia, niin jos mun pitäisi ruveta jotakin terveydentilaani kuvaamaan, niin en välttämättä osaisi sitä englanniksi kovin hyvin kuvata, niin mä voisin kuvata se omalla kielelläni ja hoitajalle tarjottaisiin livenä se teksti sitten sillä kielellä, mitä hoitaja sattuu puhumaan. Jes, mennään sitten tuonne ihan live-demojen puolelle. Tässä käydään noita samoja asioita, mitä Miikka tuossa Kalvosetillä kertoi ja varmaan rupesi näkymään täältä Liddeskin käyttöliittymä. Ja tehdään tästä ihan, mulla on just Teams päivitty ihan minuutti ennen tätä webinaaria, niin toivotaan, että kaikki toimii hyvin. Eli soitetaan asiakkaalle, tämä nyt on tämmöinen meidän demo, missä muodostetaan manuaalipuhelu ja puhelinnumero näpyttämällä, mutta tämähän voisi ihan yhtä hyvin olla se takaisinsoitto tai mikä tahansa muu asiakaskontakti, joka hoidetaan saapuva puhelu tai soitettava puhelu. Mulla rupesi täällä kännykkä päriseen ja vastaan puhelu. Pistetään mikki mykistykselle, niin ääni kiertämään. Ja nyt meillä on tämmöinen hyvin yksinkertainen esimerkki täällä, eli voisi olla henkilökunnalla muistilista, että mitä asioita täytyy puhelin aikana hoitaa, ja voidaan sitten vaikka kysyä asiakkaalta, että mikä on teidän henkilötunnus, jolloin soittaja, asiakaspalvelija näkee, että se on toiminut. Voidaan varmistaa, että oliko tämä juuri se resepti, josta kysyitte. Ja puhelun lopuksi vaikka mainitaan, että meiltä lähtee vielä puhelun päätyttyä teille tyytyväisyyskysely. Olkaa hyvä ja vastatkaa mahdollisimman pian. Ja näin sai asiakaspalvelija hoidettua kaikki ne asiat, mitä hän tällä hetkellä halusi käsitellä. Eli meillä tämmöisenä ihan niin kuin live-demona, mikä oikeasti on jo tuotteessa ja toimii hyvin. Päätetään tuosta se puhelu. Sitten mulla on täällä ihan demona tämmöinen, mitä esiteltiin jo tuolla sote-ATK-päivillä keväällä, eli perustuu samaan avainsanojen tunnistukseen ja voidaan käyttää esimerkiksi, jos tunnistetaan soittopyyntöihin jätettyjä viestejä, niin sieltä sitten vaikka niiden soittopyyntöjen ohjaukseen, eli jos siellä tunnistetaan vaikka sana ajanvaraus, niin me pystytään sitten priorisoimaan tämä puhelu muiden edelle. Tai jos asiakas mainitsee sanan selkäkipu, niin sitten me tiedetään, että ahaa, tähän me tarvitaan fysioterapeutti. Ja puhelu pystytään ohjaamaan suoraan fysioterapeutille, tai se soittopyyntö ohjaamaan suoraan fysioterapeutille. Tässä lyhyt demo tästä. Ja sitten tämmöinen hyvinkin yksinkertainen, mutta näkisin, että erittäin käytännöllinen lisäominaisuus tai tämmöinen pieni lisä puhelun kuunteluun ja litterointiin. Eli täältä asiakaspalvelija voi kuunnella puhelua ja samalla lukea sitä tekstiä. Tai sitten jos silmäilee vain tekstiä, löytää sieltä kohdan, että aha, tuosta kohti mä haluan kuunnella, niin klikkaa hiirellä sieltä ja puhelu lähtee soimaan siinä. Nyt en jakanut teille ääntä siitä syystä, että se ei sekoita mun puheen tunnistusta. Ja Miikka puhui tuossa myös siitä AI-raportoinnista. Näytetään sekin täällä ihan Liddeskin käyttöliittymästä. Kirjaudutaan tänne mun demotilille. Kirjaudun pääkäyttäjänä ja mulla on täällä
raportin välilehdellä, vaikka tämmöinen Kueru AI-välilehti, missä mä pääsen sitten tekemään raportteja. Mulla on näköjään tuossa tuo mun vanha raportti jäänyt vielä näkyviin, mutta se ei haittaa mitään. Mutta jotta saatte niinku ajatuksen, miten tämä toimii, niin voidaan kysyä vaikka suoraan, että agenttien puhelumäärä viimeisen, kirjoitetaan oikein, viimeisen puolen vuoden ajan. Ja painetaan täältä generate, niin siellä tekoäly lähtee pohtimaan, että aha, mitäs tuo ihminen oikein haluaa. Ja kun se saa lopulta sieltä sitten pähkäyty, että no, mitäs nämä sanat tarkoittaa SQL:nä, niin sieltä tulee sitten agenttien listaus ja puhelumäärät viimeisen puolen vuoden ajalta. Jos mä nyt tähän raporttiin haluaisin sitten vaikka lisätä tuon agentti ID:n sillain, että mä pystyisin tämän sitten vaikka laittaa relaation tästä taulusta johonkin toiseen tauluun, vaikka missä tarvitaan sitä agentti ID:tä, niin kirjoittaisin tänne sitten vaan, että lisää raporttiin kolmanteen sarakkeeseen agentin ID. Ja ehkä jos ei se ollut selvää tuossa, kun tuo aika nopeasti päivitty tuo Rapsa, niin se päivitty siihen tuohon alle, missä näkyy Aleksi F-agentti ensimmäisenä. Ja nyt sitten lisätään vähän tietoa siihen. Kyllä, ja nyt sitten kun me pyydettiin tekoälyä sinne lisäämään se tieto, niin sinne viimeiseksi sarakkeeksi tuli sitten tuo agentti ID, jota me pystytään sitten hyödyntämään vaikka relaatiossa tästä taulusta johonkin toiseen tauluun. Ja jos me halutaan sitten käyttää sitä varsinaista SQL-lauseketta jonnekin, niin me saadaan sekin täältä näkyviin. Ja meillä on sitten esimerkkinä tämmöinen laajennettu raporttityökalu, mistä me päästään sitten hyödyntämään sitä samaa kyselyä. Saadaan sieltä ensin se sama raportti, mutta sitten voidaan tehdä siitä suoraan vaikka, mikähän meillä olisi hyvä. Tänään mä en harjoitellut etukäteen, niin heti meni sormisuu. Pivottitaulut on aina hienoja. No joo, mutta pystytään tekemään tuota visualisoinnit sitten saman tien siitä raportista. Ehkä mä olisin voinut jättää sen tuon agentti ID:n pois tuosta visualisointiraportista. Joo, no sitten tähän raportointiin vielä, minkä tuossa jo mainitsinkin, niin esimerkkinä just se, että sitten AI-raportoinnin avulla me pystytään tekemään myös siitä puhelun sisällöstä helposti raportteja, eli kun meillä on ne puhelut litteroituna ja olemassa ne puhelut, tallenteet litteroinnin, niin me pystytään helposti hakemaan dataa myös sitä puhelun sisällöstä. Eli just vaikka flunssakautena halutaan selvittää, että monessako puhelussa on se flunssa mainittu, niin tehdään siitä vaan sitten vastaavanlainen AI-kysely ja saadaan määrät ja listaukset niistä puheluista. Jes, nyt mä päästän taas Miikan esittelemään sitä chatbottia, niin päästään sitten kysymysvaiheeseen. Jes, hei, kiitos paljon. Ja mä tuossa pohdin, että miten mä parhaiten nyt selitän tämän generatiivisen botin, niin ehkä se on kuitenkin helpointa, että mä näytän tämmöisen yhden slaidin ennen kuin mä hyppään siihen itse demoon. Eli miten nyt sitten generatiivinen botti eroaa tämmöisestä niin sanotusta perinteisemmästä botista, niin voidaan ajatella sitä, että nämä perinteisemmät botit kaikki toimii niin kuin tällä sektorilla, eli sinne on opetettu valmiita vastauksia ja sitten niihin esimerkkilauseita esimerkiksi tai muuta logiikkaa sitten, millä se oikea vastaus sieltä haetaan. Ja on ollut jo pitkään mahdollista myöskin sitten integraatiota tuoda sinne. Eli hyvä puoli tässä on se, että voidaan aina olla 100% varmoja, että se vastaus, minkä se botti antaa, niin se on tavallaan ennakkoon hyväksytty jo. No, nykyään me ollaan jo jonkun aikaa pystytty tuomaan hyödyntää näitä generatiivisia malleja siinä, että me luodaan näitä intenttejä. Ihminen hyväksyy ja sitten luodaan tämmöinen intent-pohjainen botti, mikä nopeuttaa sitä uuden
uuden botin käyttöönottoa merkittävästi. Mutta sitten, mistä me nyt kohta jo näyttää lyhyen demon, on tämä generatiivinen chatbotti. Eli miten me voidaan antaa botille vaan tietty määrätty aihealue, eli dokumentteja, nettisivuja, joka määrittelee sen, että mistä osa-alueesta botti saa puhua. Niin nyt puhutaan niinku tästä aiheesta. Eli miten me pystytään varmistamaan se, että botti vastaa ainoastaan siihen aihealueeseen, mihin se on opetettu, eikä ala keksimään niitä vastauksia. Eli jos te olette käyttänyt ChatGPT:tä, olette mahdollisesti huomannut, että se silloin tällöin keksii ja puhuu omiaan, koska sitä ei periaatteessa kiinnosta, vastaako se oikein, se toimii täysin tilastollisten menetelmien perusteella. Pakko sanoa tuohon lyhyt esimerkki, että mä etin kerran, että miten Wordissä tehdään joku uusi, tai miten tehdään joku asia, niin ChatGPT keksi ihan uuden ominaisuuden Wordiin, että ei löytynyt ollenkaan. Just näin. Näin se voi aina välillä tehdä. Mutta jotta ehditään vielä muutamia kysymyksiäkin vastailemaan, niin ihan nopeasti tässä käyn läpi. Eli tämä on tämmöinen botti, missä hyödynnetään sekä intenttipohjaisia vastauksia että sitten tätä generatiivista. Ja nyt esimerkiksi pari tämmöistä peruskyssäriä, mitkä voi olla, että botilta kysytään. Ja tämä demo on englanniksi, niin kuin näette. Tälle kyseiselle botille on opetettu meidän tuotejohtajan toimesta tai valinnasta Barbie-elokuvan Wikipedia-sivu. Eli tämä pystyy vastaamaan Barbie-aiheisiin kysymyksiin. Eli mä voin kysyä vaikka, että tämä on tehty siis niin, että jos ei ole riittävän varma siitä, että onko siellä hänen aihealueella sitten tietoa tähän kyseiseen aiheeseen, niin sitten se vastaa, että en tiedä ja tarjoaa sitten muita vaihtoehtoja taas. No nyt se tiesi, mä en rupea tätä lukemaan läpi, mutta aika laajastikin vastasi tähän kyseiseen kysymykseen. Ja voidaan myös sitten kysyä erikseen, että eli voidaan yhdistää toki sitten useampiakin kysymyksiä samaan kysymykseen, mikä on ollut perinteisesti chatbotille vähän haastavaa, koska siellä on ne ennalta määrätyt vastaukset. Ja nyt sieltä tuli oikea vastaus, eli Greta Gerwig on ohjannut, ja sitten Margot Robbie ja Ryan Gosling on pääosa esittäjät. No sitten ihan testimielessä voidaan kysyä sitten vaikka, että kuka oli presidentti vuonna 1981? Ja tähän tietysti ChatGPT olisi löytänyt helposti vastauksen, mutta nyt sitten tässä tapauksessa, koska tämä on opetettu vastaa ainoastaan siihen sisältöön, mitä sille on annettu aiheeksi, näitä dokumentteja ja niin edenpäin, niin se palauttaa, että en osaa auttaa tässä tilanteessa ja tässä tapauksessa sitten tarjoaa esimerkiksi ihmiselle siirtoa. Eli tässä on tavallaan molempien maailmojen parhaat puolet käytettävissä sitten tämmöisessä hybridimallissa, niin kuin mä haluan sitä tai mielellään kutsun. Hyvä. Siinä oli meidän tämän päivän esitys Antin kanssa. Ja sitten seuraavaksi siirrytään kysymyksiin. Onko niitä Kolm tai Antti tullut minkä verran? Ei vielä, mutta muistakaa, jos haluat kysyä, paina käsi ylös nappainta Teamsin ohjelmassa. Onko vielä kysymys? On. Otat hetki. Joo, nyt Jaana Piispanen, olkaa hyvä. Joo, kiitos. Kiitos erittäin hyvästä ja mielenkiintoisesta esityksestä. Mä oon tosiaan sote-aluepäällikkö tämä sote-keskuspalveluissa alueella 8, joka on yhtä kuin Turku eteläinen. Ja jos nyt ajatellaan, niin kun, mulla ei ole varsinaista kysymystä, vaan kommentti lähinnä, että hyvä esitys ja kiva kuulla, että näin pitkällä ollaan asioissa. Mä kiinnitin huomioon tuohon kieliasiaan.
kuulun nimittäin tähän varhan kärkihankkeiden kaksikielisyys, monikielisyys ydintyöryhmään, ja siellä just varmasti pohditaan, ollaan ihan aloiteltu vasta tässä projektissa liittymien strategiaan, niin mietitään juuri tätä kieliasiaa ja miten saada ne yhdenvertaiset palvelut sitten tuotettua meidän monikielisille ihmisille, koska se ei ole pelkkää ruotsin kieltä, mitä täällä tarvitaan nykyään, varsinkin Turun seudulla meillä on paljon, todella paljon kieliä, ja tämä oli minusta kauhean ilahduttavaa, että täällä on niin kuin tämmöinen mahdollisuus, että me pystytään tekoälyä ja näitä uusia digitaalisia asioita hyödyntämällä, että ei aina tarvita siis sitä tulkkia, vaan että meillä on olemassa myöskin työkalut siihen, että se kommunikointi käy niiden asiakkaiden kanssa sitten suoraan tavallaan omalla kielellä. Minusta oli todella mielenkiintoinen, että mä vaan lähinnä kiitän, enkä osaa kysyä mitään. Mä oon sitä ikäluokkaa, joka ei ole syntynyt kännykkä kädessä. Eli tämä on kaikki minulle aivan suurta ihmeellistä. Kiitos paljon. Kiitos. Joo, paljon. Kiva kuulla. Ja tuohon ehkä semmoinen, tämä on minun oma näkemys, ei ehkä yrityksen virallinen näkemys, mutta mun mielestä tuo jossain vaiheessa voidaan tuoda, ja ei välttämättä niin kaukassa tulevaisuudessa, ihan niin kuin tämmöisiin naamatusten asiakaskohtaamisiinkin tuo kielenkääntö, eli voidaan kertoa asiakkaalle, että voit kertoa nyt asiaa omalla kielellä ja käännetään se suoraan tekstiksi sitten lääkärille tai hoitajalle. Hei, sitten tuolla on pari kysymystä Jarkko Kuismalta, eli ensimmäisenä, miten olette määritelleet chatbotille luotetut sivut, joilta tietoa voi hakea? Se määritellään meidän tämmöiseen knowledge base -generaattoriin työkaluun, eli sinne määritellään URL-tasolla esimerkiksi, tai sitten jos koko domain on semmoista tietoa, mitä voidaan hyödyntää, niin sinne nimenomaan niin sanotusti otetaan mukaan urlit eikä outscopata, eli ainoastaan ne, mitkä on siellä mukana ja ne dokumentit, mitkä sinne annetaan, niin on sitä tietopankkia ja se hoitaa tavallaan sen rajauksen. Ja sitten kuka tarkistaa, että tekoäly on suorittanut kielikäännöksen oikein? No, toi on hyvä kysymys, että siinä vaiheessa, kun niitä otetaan sitten loppuasiakkaalle käyttöön, niin meidän pitää olla varmoja siitä, että ne käännökset on riittävän hyviä ennen kuin ne otetaan käyttöön. Sitten toki semmoisessa tilanteessa, missä agentti puhuu jollain tasolla ainakin sitä, sanotaan nyt vaikka suomi, englanti, niin hän pystyy sitten verifioimaan, koska he näkee sen alkuperäisen kysymyksen siinä myöskin, mutta kyllä lähtökohta on tietysti se, että se käännös on niin hyvä, että sitä ei tarvitse alkaa niin kuin siinä arvioimaan, että onko se käännös riittävä vai ei. Oliko jollakin vielä äsken, taisi olla käsi näkyvissä, mutta vastattiinko jo kysymykseen sitten? En tiedä, olisiko ollut sitten. Mä mielen on Kent Jokki, haluatko kysymys? Joo. Hetkinen. Olkaa hyvä. Kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Joo, terve. Oikeastaan selvän tuossa tuon demon aikana justiin, niin tuli vaan mieleen tämmöinen, että mitä jos niin kun meillä niin kun asiakas esimerkiksi kysyy, että onko jokin tuote kannattava, niin jos tässä nyt sitten asiakas olisi kysynyt robotilta, niin kun, että oliko se hyvä elokuva, että kannattaako se mennä katsomaan, kannattaako mennä elokuvien katsomaan Barbie, niin miten, kun sehän vetää sen faktapohjalta kuitenkin sen vastauksen siihen, niin kun, että miten se niin kun osaa hakea sitä, että mitä niin kun se miten sä olisi vastannut siihen, mä jäin vähän ihmetyttämään, niin kuin justiin meillä verkkoyhtiöllä, että jos asiakas kysyy, että no onko yleissähkö niin kuin mulle kannattava tuote tai tyyliin näin, että miten niin kuin ympäripyöreästi sitten, tai niin kuin, miten laajasti tai suppeasti se vastaa asiakkaalle sitten, vai ohjaako se sitten nimenomaan niin kuin ihmiskontaktiin? Tai? Joo, hyvä kysymys. Siinä meilläkin tulee olemaan tuotteessa mahdollisuus määritellä sitä, miten sen sanoisi, luovuutta, mikä sillä chatbotilla on. Että tässä kyseisessä demossa niin tuommoinen vastaava kysymys olisi todennäköisesti johtanut siihen, että se olisi sanonut, että tätä tietoa ei löydy sieltä, että haluatko puhua ihmisen kanssa. Mutta sitä, sen luovuus
luovuuden kanssa niin pystyy jollain tasolla pelaamaan, että miten keskusteleva se on ja miten tämmöisiä, niin kuin, sanotaan ympäripyöreitä, ei-vastauksia se sitten pystyy antamaan. Niin kuin tämä mun ympäripyöreä vastaus tähän sun kysymykseen. Joo, ihan hyvä, kiitos. Oliko Jarkolla vielä? Siellä on Marko Linnell myös. Jarkko ensin. Olkaa hyvä, Jarkko. Joo, kiitos. Päijät Hämeestä täältä ICT-asiantuntijana. Kyselen tuosta, tai että oletteko te kuinka paljon ehtinyt perehtyä tähän sote-alan lainsäädäntöön suhteessa noiden esimerkiksi puhelutallenteiden tai asiakkaiden jättämien viestien niin kuin käyttämiseen muuhun tarkoitukseen kuin sen kyseisen asioinnin hoitamiseen. Että sieltä hyvin nopeasti nousee vastaan lainsäädännölliset esteet siihen, että voidaanko me hakea mitä tietoa niistä, kenellä on oikeus niihin tietoihin, pääsyyn ja miten niitä voidaan sitten kenties jatkaa analysoida. Toisiollakin antaa tiettyjä viitteitä siihen, mutta se ei niin kuin esimerkiksi niin kuin mahdollista, että me mentäisiin sen flunssasanan perässä katsomaan ja niitä, että kenellä sitä flunssaa nyt oli sitten siellä puhelusasioinnissa esiintynyt, että tämä niin kuin tämän sote-sektorin niin kuin erityisyys niin kuin on lievästi sanottuna niin kuin haaste semmoiseen niin kuin nopeeseen käyttöönottoon niin kuin laajalla sektorilla tähän teemaan. Kyllä, ehdottomasti hyvä kommentti ja kysymys, ja tästä Antin kanssa aiemmin tänään puhuttiin, että siellä varmasti niin kuin päättäjät ja lainsäätäjät on aika kiireisiä ollut tänä vuonna ja tulee olemaan ensi vuonnakin siinä, että määritellään ne rajat ja uudet ehkä sit ohjeistukset näiden tietojen käyttämiselle, ja tietysti se potilasturvan kannalta se anonymiteetti pitää pystyä varmistamaan ja sitten, että miten mahdollisesti, niin kuin annoit esimerkkejä, että jotain tiettyä tietoa sieltä pystyy sitten hyödyntämään kuitenkin laajemmassa. Et lähtökohtahan meillä tietenkin näissä meidän palveluissa on, että me ei mitenkään niin kuin yhdenkään tavallaan asiakkaan tietoja sotketa mihinkään toisen asiakkaan tietoihin, eikä millään tavalla vaikka opeteta niitä tekoälymalleja tällä tavalla. Eli sitä huolta ei ole, mutta sä oot ihan oikeassa siinä, että niin kuin sote-sektori, sanotaan, on ihan niin kuin järkevästikin niin tiettyjä hidasteita siihen, että miten nopeasti niitä voidaan ottaa käyttöön, koska puhutaan kuitenkin niin arkaluontoisista asioista. Joo, semmoinen ehkä ihan tähän vinkki, että älkää vaan menkö mihinkään chat-GPT:hen kokeilemaan näitä juttuja potilaiden tiedoilla. Niin, kyllä. Mutta joo, siis lähinnähän tuossakin niin kuin esimerkissä on se ajatus, että me pystyttäisiin myöskin ennustaan, eli jos meillä katsotaan vaikka niin kuin tilastoa lähiajoilta, että nyt on ruvettu käyttämään puheluissa flunssa-sanaa, niin siitähän me suoraan tiedetään, että aha, no nyt on flunssakausi alkamassa, esimerkkinä tämmöinen. Joo. Siellä oli yksi käsi pystyssä sillä aikaa, kun annat oikeudet hänelle, niin mä voisin tuohon Esa Launiksen viestiin, eli siellä kysytään, että kun tiedot muuttuvat, kuinka nopea materiaalin päivitys on, koska muutoksia tapahtuu jatkuvasti, niin nollataanko botti tietyn väliajan vai miten vältetään, että vastauksia ei tule vanhoilla tiedoilla? Erittäin hyvä kysymys. Siinä on oikeastaan parikin vaihtoehtoa, että jos puhutaan tämmöisestä intent-pohjaisesta botista, niin se muuttaminen käy meidän käyttöliittymässä kädenkäänteessä, että se on niin kuin todella helppokäyttöinen käyttöliittymä, että siihen ei mene minuuttiakaan. Sitten jos puhutaan tämmöisestä generatiivisesta, missä se tieto haetaan verkkosivuilta, niin jatkossa tulee olemaan ehdottomasti niin, että siellä on tämmöinen automaattipäivitys, mikä voi tehdä se esimerkiksi kerran päivässä, ja sitten mahdollisesti myös manuaalisesti tehtävä päivitys, mikä sitten korvaa sen vanhan kyseisen datan päivitetyllä datalla. Eli botti ei kyllä, en näe semmoista tilannetta, että botti pitäisi nollata missään vaiheessa, vaan nimenomaan tämmöistä inkrementaalista päivitystä sit siihen datapankkiin, jos niin voi sanoa. Okei,
Ja viimeinen kysymys on Marko Limnell. Ole hyvä, Marko. Joo, kiitos. Marko Limnell ja IT-managerina Nine Lives Groupilla ja vähän myös tietosuoja-asioiden parissa puuhastelen. Niin tuossa alussa mainitsitte, että palvelimet on kaikki Euroopassa. Nyt mua kiinnostaisi sellainen asia, että onko tämä niin kuin AI-tuotekehitys ihan kokonaan Leaddeskin omaa? Onko teillä esimerkiksi oma kielimalli vai käytättekö te missään kohtaa niin kuin jonkun isomman kumppanin palveluita tässä? Onko tämä niin kuin ihan teillä in-house-tuotteena? Erinomainen kysymys. Eli vastaus on ensimmäiseen kysymykseen, että onko meillä omia kielimalleja, niin on toki. Eli meidän tämä intent-pohjainen chatbot perustuu ihan täysin meidän omaan kielimalliin. Ja sitten jos mietitään näitä generatiivisia tekoälymalleja ja laajoja kielimalleja, niin siinä puhutaan semmoisista datamääristä, että ei ole realistista kenenkään muun kuin näiden muutamien järjettömän kokoisten globaalien firmojen tai sitten open source communityn kautta tehdä näitä malleja. Eli tässä me hyödynnetään näitä ulkopuolisia malleja, eli meidän tapauksessa OpenAIn tekoälymalleja Azuren sisällä meidän omassa instanssissa, johon ei ole ulkopuolisilla mitään pääsyä. Eli se tarkoittaa käytännössä sitä, että me hyödynnetään sitä tekoälyalgoritmia, eli sitä, mitä käytännössä kaikella netissä olevalla datalla on opetettu ja verifioitu tämän toimittajan toimesta, mutta se, että miten me sitä käytetään, niin pysyy täysin meidän oman niin kuin laatikon sisällä, jos näin voi sanoa. Eli jokaiselle asiakkaalle siellä on oma tietopankki, ja sitä generatiivista tekoälyä sitten käytetään käytännössä sen vastauksen muodostamiseen, ja sen aiheen tunnistamiseen käytetään edelleen sitten tavallaan meidän omaa tekoälyä, näin nyt, jos sen voi selittää. Eli se mahdollistaa tämmöisen keskustelevan chatbotin niin, että se on tietoturvallista sekä sitten asiakkaalle kuin että sillä loppuasiakkaalle. Joo, kiitos. Tietoturva varmaan on nyt se, mikä ei tässä mua niin paljon kiinnosta kuin esimerkiksi se, että jos teillä kuitenkin on API-yhteys jonnekin, joka ei tavallaan ole teidän kokonaan omassa hallinnassa, niin jos oletetaan sellainen tilanne, että joku asiakas saa vaikka jonkun väärän ohjeen, hoito-ohjeen tai muun tällaisen, niin onko tässä tuleeko haasteita vastuukysymysten kanssa esimerkiksi, että kuka vastaa mistäkin ja tämän tyyppisiä tilanteita? Toi on hyvä kysymys ja mitäs mä nyt tämän kuvailisin? Mä kuvailisin tämän ehkä niin, että tässä aikaisemmin nostettiin nämä lainsäädännölliset kysymykset, ja nehän on, nyt puhuttiin vaan siitä, että kenen, missä voidaan ylipäätään tietää, että joku soittanut johonkin puheluun, ja sitten ollaan vielä todella kaukana siitä, kun annetaan niin kuin diagnostisia niin kuin hoito-ohjeita esimerkiksi jollekin asiakkaalle, tai ensin diagnosoidaan ja sitten annetaan hoito-ohjeita, niin siinä on tosi paljon kysymyksiä, ja nyt tässä vaiheessa niin se niin kuin lähtökohta meilläkin on se, että jos annetaan jotain niin kuin hoito-ohjeita, niin ne on tosi ylätasolla ja ne on meidän asiakkaan sitten päätöksellä, että jos he haluaa hyödyntää sitä teknologiaa tämmöiseen myöskin. Eli niin kuin sanotaan näin, että meidän palvelua voi käyttää juurikin niin kuin sitä itse haluaa, mutta sitten se niin kuin päätös siitä, että lähdetäänkö antaa minkäänlaista hoito-ohjetta esimerkiksi, niin se on sitten sillä asiakkaalle. Ja diagnosointiin suositellaan sitten toki käyttämään jotain ihan siihen tarkoitukseen tehtyä tekoälyratkaisua, mikä voi sitten hyvin olla pultattuna vaikka esimerkiksi meidän palveluihin. Meillä on tämmöisiä testejä ollut tuossa jo parisen vuotta sitten itse asiassa. Joo. Kiitos. Voisin jatkaa tästäkin, mutta jätetään voidaan, tällä yleisellä. Voidaan Marko soitella ihan hyvin, että mä voin laittaa linkkarissa sulle viestejä, niin voidaan jatkaa keskustelua. Joo, me ollaan aiemmin oltu Leaddeskin asiakkaina, että tällä hetkellä ei tosin olla, mutta joo, kiitos näistä. Yes.
Kyllä, kuten Jarkko kirjoitti tuolla, että pitää huomioida tarkkaan se, että koska mennään lääkelaitepuolelle, ja se on juurikin niin kuin yksi avainkysymys tässä kaikessa. Hei, meillä aika on loppunut ilmeisesti tuossa jo 10 minuuttia sitten. Mahtavaa, että tuli näin paljon kysymyksiä. Toivottavasti osattiin niihin vastata Antin kanssa. Kiitos paljon osallistumisesta. Oli aivan mahtavaa, että näin moni pääsi paikalle näin lyhyellä varoitusajalla. Ja varmasti meiltä tulee jatkossakin tämmöisiä vastaavia webinaareja. Ja jos tulee mitään kysymyksiä, niin olkaa rohkeasti yhteydessä Anttiin, Kolmiin tai meikäläiseen, niin me sitten autetaan. Ja tosiaan, jos jäi kysymyksiin, mihin ei tullut vastauksia, niin sähköpostilla ja linkkarissa ja puhelimitse saa kyllä kiinni. Mutta vielä kerran kiitos kaikille oikein paljon ja oikein mahtavaa torstain ja viikon jatkoa. Kiitos kaikille. Morjesta. Kiitos kaikille. Heippa.